พิซซ่าอเล็กทำด้วยตัวเองนะคะซาลาโนสตาเนเตเกยไลตะเก็ดซุปเปียโอเคมีตาไลตาเซโนไลตาการเก็ดซุปเปียเก็ดซุปเปียเซลาออนพิซซ่ามาเซตาRapua, musta makara. Bau Thai ne, sanok. Ani muni kasimi kat kalapua. Laka simpu kat naka. Tai ta mau steta. Ai ti au ta yasiten yo. Laita. Tule kata ham se so ta ham. Sitten laita mita on.Sitten laitetaan juusto. Juusto vähän. Kaksi, kasi. Upsis. Ei kaikki. Sitten on, mitä laittaa tukka? Rapua seuraavaksi. Äiti voi laittaa. Liita. Sitten juusto laita. Juusto päälle. Laita kauniisti. Pitää olla sitä makua pizzassa. Kyllä. Laitako mitä sinä haluan, Tukka? Vielä yksi. Imeä sitä makuun, no kadaa! Sitä makuun. Ja kokkai, hau jupi. Au, tampai, leo. Sai alai. Ala uska, me. Joo. Laitako kaikki? Ala kaikki. Sitten on juusto päälle kaikki. Juusto. Kaikki juusto. Aina on, kun että tämä on kaksi käsiä tekee. Noin. Onko kaikki ok? Kyllä. Joo. Sitten sinä pitää aina, sinä laittaa mausteita päälle vähän. Mm-hmm. Joka sä soot. Ketchupi. Se löyang. เสร็จแล้วเสร็จแล้วพิซซ่าเสร็จแล้วต่อไปเฮาก็สิไปใส่ตู้อบกันเนาะจ้าอย่าลืมซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ฮู้ฮู้บ่ย่าแม่ painakaa tykkäystä tästä videosta ja nähdään seuraavassa videossa hei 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 hei